Juju julkaisi uuden videon, syyskuussa uuden levytyssopimuksen Sony Musicin kanssa tehnyt Juju julkaisi uutta musiikkia tänään, pysyvää on 4 albumia omakustanteena julkaisseen Jujun toinen single tulevalta EP-levyltä, nyt julkaistava, Mats lähetti sävellyksen joka inspiroi heti ensikuulemalla ja ei kulunut montaa päivää, kun lähetin vokaalit äänitettynä takaisin, vaikka kappale on tummansävyinen, on siinä silti voimaannuttava sanoma, ikään kuin se antaisi anteeksi oman epätäydellisyyden ja muistuttaen samalla elämisen tärkeydestä, Juju kertoo kappaleesta, tässä myös eräänlainen ympyrä sulkeutui, sillä veljeni on ohjannut suuren osan vanhoista videoistani ja on ollut aina kameran toisella puolen, videolla leikitellään ajatuksella, että kun ihminen traagisesti kuolee, saattaa hän jäädä niin kutsuttuun välitilaan, välitilassa henki ikään kuin kuvittelee olevansa vielä hengissä, vaikka ei itse sitä huomaa, Juju kertoo videosta, katso video alta.